Moikka, mulla on sulle todella mielenkiintoisia uutisia. Nimittäin evankelistien maihinnousu alkaa helmikuussa 2021 Jyväskylän Kiponiemessä. Tässä elämässä on tosi monia mielenkiintoisia asioita, mihin voi käyttää aikansa, voimansa ja energiansa. Mutta usko mua, ei ole mitään niin mielenkiintoista ja niin syvästi merkityksellistä, kun saadaan olla mukana viemässä evankeliumisanomaa eteenpäin. Mistä evankelistien maihinnousussa oikein on kyse? Se on tarkoitettu ihan kaikille, jotka haluaa kertoa Jeesuksesta. Se on tarkoitettu kaikille, jotka haluaa rohkaista omaa rakasta kotiseurakuntaansa viemään evankeliumia eteenpäin. Se on tarkoitettu kaikille, jotka haluaa vahvistua omassa evankelistan kutsumuksessaan. Tämä kokonaisuus on rakennettu sillä tavalla, että jokaisen opiskelijan, työssäkäyvän, nuoren tai vanhemman on todella kätevä osallistua oman arkensa ohella tähän vuoden mittaiseen matkaan. Nimittäin, evankelistien maihinnousu koostuu kolmesta viikonlopusta Kiponniemessä. Ensimmäinen on helmikuussa, toinen on toukokuussa ja kolmas ja viimeinen viikonloppu on lokakuussa. Nämä Kiponniemen viikonloput painottuu Raamatun opetukseen, rukoukseen ja verkostoitumiseen. Me tullaan pysähtymään monien todella mielenkiintoisten aiheiden äärellä, muun muassa mikä on evankeliumi? Kuinka sovellan evankeliumia erilaisiin tilanteisiin? Miten voisi järjestää minimission omalla paikkakunnalla? Miten voi kokea pyhän hengen johdatusta evankeliumistyössä? Miten johdattaa ihminen Jeesuksen luokse? Kuinka kertoo luontevasti omasta uskosta? Näitä ja monia muita asioita me tullaan katselemaan yhdessä. Mutta näiden viikonloppujen lisäksi on 9 yksittäistä minimissiopäivää eri puolilla Suomen vapaaseurakuntia. Paikkakunniksi on valikoitunut Vähäkyrö-Vaasa, Iisalmi, Kuopio, Jyväskylä, Ikaalinen, Tampere, Pori, Lapua ja Vantaa. Ja näistä 9 sä voit valita minimissään 5, joihin sä tuut mukaan. Ja näiden minimissiopäivien aikana me saadaan laittaa yhdessä käytäntöön sitä, mitä me ollaan Kiponniemen viikonloppujen aikana opittu ja elämän matkan varrella koettu Jumalan yhteydessä. Tämä tulee olemaan aivan huikaiseva matka. Tätä kokonaisuutta on mukana rakentamassa tiimi, jossa on aivan huipputyyppejä. Menossa mukana on muun muassa Anna Aittoniemi, Tom Bolström, Jeremia Klinga, Markus Sainio ja Juhani Juise Ilkka. Sen lisäksi me tullaan kuulemaan todella monia vierailijoita, jotka tulee jakamaan omasta kutsumuksestaan just sun elämään. Tarkemmat tiedot ja ilmoittautuminen on osoitteessa kiponniemi.fi/evankelistojen maihinnousu. Muista, Jumala tarvitsee just sua. Nähdään Kiponniemessä. Se on moro.